Kohti kahdeksatta lähtöä Black Horse yhteistyössä. Poissa ovat 3 Amil Annabel ja 8 Lacan France. Toto 655, Toto 43 Duon avaus on ryhmä ja lämminverisille 1620 metriä. Enintään 24 500 euroa tienanneille. Lähtöauto on liikkeelle. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, sisältä lataa 1 Mount Titanium, kovaa liikkeelle ja pitää johtopaikkaa, rinnalla 4 Moonlight Awesome ja ulkoa eteenpäin myös 7 Conrad Celil Babs, 9 Sweet Poison on johtama kannassa ja nyt siinä välissä kolmannella vielä 5 Who Do You Think You Are piti omasta kaistastaan kiinni ja Juha Utala ajelee sillä vauhdilla eteenpäin. Toista lataa seuraavana sitten, eli nyt kolmantena 2 Explosive Secret, sen taakse pakittaa 7 Conrad Celil Babs, kun etusuoraa tullaan rinnakkain 1 Mount Titanium rinnalla. Kärkeen 5 Who Do You Think You Are, jolle avauspuolikas aikaan 0,8,8. Kierros matkaa maaliin, 4 Moonlight Awesome vetää toista rataa, 9 Sweet Poison sisällä kolmantena, 4 sisällä 10 High Flying. Toinen ulkona 2 Explosive Secret, sen takana 7 Conrad Celil Babs, 6 Precious Rock ja toisella radalla 5. 11 Far Far Lone, sisällä 5. täydentää porukan 12 Mini Pepper. Puolimatka ylitetty takasuoralle viimeisen kerran Juha Utalan ohjastaman numeron 5 Who Do You Think You Are tahtiin. Toisesta ulkoa saa kirimerkin 2 Explosive Secret, perään nousevat 7 Conrad Celil Babs, 6 Precious Rock ja 11 Far Far Lone, 12.3 kierroksen tempo. Toisella ilman vetoapua edelleen 4 Moonlight Awesome johtavan takana 1 Mountain Titanium, sisällä 3.9 Sweet Poison. Toisessa toiseen ulos on päässyt nousemaan 12 Mini Pepper. Häniltä nyt jo 4.6 Precious Rock kirii vauhdikkaasti, mutta kärjessäkin mennään lujaa. 300 metriä maaliin 5 Who Do You Think You Are johtaa mitalla numero 1 Mountain Titanium. Sitten on tasaisempaa 4 Moonlight Awesome, 2 Explosive Secret, aivan ulkoa kirii 6 Precious Rock Toto matsiin, mutta yksi on karannut muilta ja se on numero 5 Who Do You Think You Are. Kakkosesta tasaista 6 Precious Rock kirii hyvin ja kakkoseksi 5 Who Do You Think You Are. Viimeiset 500 metriä, lähdön 9 esittelyyn, aikaa 8 minuuttia. Tosiaan kilpailun muistutuksena radalta poistuessa ainoastaan yksi portti on käytössä tällä hetkellä, eli varovaisuutta radalta poistuessa ja tarkkaavaisuutta. Voittajaksi vahvistetaan 5 Who Do You Think You Are Juha Utala tuloksella 12.0.
Who do you think you are? Black Horsein nimikkolähdön voittoon tuloksella 12-0, joka on sen uusi upea ennätys. Who do you think you are? Omistaa Nina Savolainen, joka on myös kasvattanut ja hoitaa tätä 5-vuotiasta orjaa, jota valmentaa Kari Savolainen, ja Juha Utala puolestaan ohjastaa ykkösen. Who do you think you are? Viihtyy kotiradallaan. Se on kolmas voitto tälle kaudelle. Vermo Areenalta oikein ne lämpimät onnittelut, ja sekunnilla myös ennätysparannus tänään. Tulee edistys 5, Who do you think you are? 6, Precious Rock 1, Mountain Titanium 5, 6, 1. Sinne lähtee voittaja jäähyttelemään kunniakierrokselle, ja sieltä saapuu hevosen omistaja Niina Savolainen sekä hevosta ohjastanut Juha Utala, joka tekee tänne rikospaikalle paluu jo toisen kerran. Ja tämäkin vähän samaan tyyliin, aivan ylivoimavoitto. No joo, se on tänään hyväksi havaittu, niin mennään sillä tämä päivä. Niin, mitäpä sitä tyyliä muuttamaan. No, who do you think you are? Se ensin johtavan rinnalta, mutta sitten keulaa. Halusit lähteä niin kuin aggressiivisesti ajamaan? No, tänään oli sellainen vähän taktiikka ja matkaakin oli sellainen, että pitää olla terävänä. Ja viimeksi kun jäätiin vähän niin kuin telineisiin, niin se kaivertiin, mutta tänään kaivettiin puhtia. Kerro Juha siitä hetkestä, kun te ohjastajat olette siinä rintarinna, niin huuaksä niin kuin siihen viereen silleen, että eikö sä tiedä kuka mä oon, vai miten sen saa sen keulapaikan nipistettyä itselleen? Ei se kyllä, mun on onneksi ne on lukenut ohjelmaa, että ne tietää mikä hevonen mulla on, että sama se kuka ukkokyyvissä on, mutta että vahva hevonen ja ollaan tossa ja tietää, ettei se tuu syliin sieltä, niin totta kai sellaisen selkä kelpaa monellekin. Minkälaisia ominaisuuksia tässä hevosessa löytyy? No nyt, kun voitettiin tämä maili ja aukastiin kasiin, niin tässähän rupeaa olemaan ominaisuuksia vaikka muille jakaa. Että yleensähän tämä on jaksava dötsistä voittanut ja vaikka mistä, mutta että kyllä näitä rupeaa kuoriutumaan, näitä kaikenlaisia hyviä ominaisuuksia. No, tämä oli nyt tämän hevosen 29. startti, niin miten paljon hevonen voi kehittyä vielä? No, kyllähän sitä aina haaveilla voi että, mutta tämäkin on koko ajan, että täällä on pieni sairas tai ei niin pienikään historia, mutta se aina vaikuttaa siihen tekemiseen ja pysyy vaan terveenä ja saa ja kausia kilpaa, niin kyllä ne siitä kehittyy. Paljon onnea. Kiitos. Ja sitten vielä Niinalta muutama sana. Tämä on sun kullan nuppu. Mahtaa tuntua hyvältä. No ihan älyttömän hyvältä. Juha oli niin äreillä päällä tänään, niin mä katoin tuolta noin, että no kohta ne siellä ajaa hulluna keulasta ja sitten olin aivan äimänä, että se onkin meidän hevonen. No, sehän kääntyy kaikki hyvin, mutta niin kuin Juhakin sanoi, tähän hevoseen on kehittynyt myös sitä nopeutta, vaikka se on ollut vahvaa. Tuntuuko se kotonakin siltä, että hevonen jotenkin on kasvanut tässä uran myötä? No on se jo kasvanut sillä henkisestikin, mutta eilen päästelin aika reippaasti menemään, niin kyllä mulla oli vähän toivetta, että se pääsisi paremmin liikkeelle kuin viimeksi. No näin teki. Isot onnittelut voitosta. Kiitos tosi paljon. Reilut 2 minuuttia esittely. Kun Who Do You Think You Are, niin voittaa niin Spice Girls, hän soi kunniakierroksella totta kai. Voittaja kerroin 2.90, sijä kertoimet 1.54, 2.71 ja 2.16, 2.17, 85. Who Do You Think You Are, 6.5 suosikki, 32 peliosuus ja 8.597,30 arvoinen päätöstä, Toton eli arvo 3.437,09. Minuutti esittelyyn, 9. lähdön valiokot valmistautuu.
Who do you think you are? Vielä kohti varikkoaluetta. Kuuma Cupin finaalistit myös selvinnyt samalla, kun kohta valmistautuu 9. lähtöesittelyyn. Kuuma Cupin finaalistit ovat Josko Lys, Brad Orden, Ranch Who Did What, Kratos KME, Super Clue. Siinä karsintavoittajat. Kakkosina menivät finaaliin Morris Match, Napoleon Fortis, Mind Reader, Dragon ja Space Odyssey. Ja kolmosina River Capes Royal ja Karelian Surprise. Ja Kuuma Cupin ratojen valintatilaisuus 9. lähdön jälkeen, seremonioiden jälkeen sitten tuolla Parikkokaarteen bussipysäkille. Ja 9. lähtöä voitaisiin ottaa itse asiassa vaikka saman tien, kun Who Do You Think You Are on varikkoalueen puolelle päässyt, niin esittäytymään tosiaan varovaisuutta. 1 talliportti vain tällä hetkellä käytössä.